Tornio Ralli ja EK2. Kolme, kaksi, yksi. Aja, vasen K7. Oikein helppo, kirraa eriin ja vasen K5. Oikein helppo 120. Päässä oikein K4. Vasen loiva pitkä 151. Oikee täys 100. Ja vasen loiva 8. Oikee K ja vasen täys. Oikee K ja vasen täys. Ja oikee täys 8. Vasen täys 8. Vasen loiva 100. Vasen täys pidä ja oikein helppo lyhyt ahdas. Ja vasen täys 200. Oikein täys ja vasen täys 8. Oikein täys 120. Ja päässä jarru, vasen K, lyhyt ahdas, 4. Ja vasen tiukka pitkä, aukee, 8. Vasen täys pidä ja oikee eri, pirun pitkä, 6. Oikee eri, pirun pitkä. Ja vasen eri, 100. Oikee hidas pyöree. Ja vasen helppo, pirun pitkä, 5. Ja vasen helppo, pirun pitkä, 5. Vasen täys 7. Ja oikee täys 120. Ja päässä jarru, pikkunyppy 2. Oikee tiukka pidä. Ja vasen tiukka 2. Oikee tiukka 150. Vasen täys 120 ylös. Pikkunypyltä vasen loiva 8. Oikee eri 120. Vasen helppo pidä 4. Oikee helppo pidä ja vasen helppo lyhyt. Ja oikee loiva 5. Pikkunyppy 7. Vasen loiva pitkä 120. Päässä pikkunyppy 2. Vasen loiva pitkä, lopussa sumppu 121. Oikee helppo hanaa 8. Oikee loiva 4. Vasen eri 4. Ja vasen K risteys 7. Vasen M kirraa K-ks. Ja oikee loiva 5. Oikee täys 3. Ja vasen tiukka hämää. Ja oikee helppo 4. Oikee helppo 4. Vasen loiva pitkä 8. Vasen täys rytky 4. Ja oikee eri lyhyt pidä. Ja vasen loiva yli 4. Pikkunyppy 2, oikee K, pidä 3. Tässä on pikkunyppy, oikee K, pidä 3. Vasen tiukka pidä. Ja oikee eri, lyhyt, 5. Oikee helppo 5. Oikee K, pidä. Ja vasen tiukka lyhyt 3. Vasen tiukka lyhyt. Vasen K ja oikee helppo yli 120. Oikee K, pidä. Ja vasen K5. Oikee täys 7.
Vasen täys, ahdas, 150. Pikkunyppy 7. Ja päässä oikee eri. Jatkuu, vasen eri pitkä. 151. Oikee täys 4. Päässä oikee täys 4. Ja vasen M4. Oikee tiukka risteys tilaa 5. Oikee tiukka risteys tilaa 5. Oikee eri ja oikee täys 4. Vasen helppo kirraa loivaksi 120. Oikee täys 6. Ja oikee M5, oikee M5 maalissa.